Karelia Kulttuurilehden tuoreh numero on nähnynpäivän valon. Kareliassa löytyy aina paljon monipuolista ja miellyttävyä. Karelian matkailu, matkailun nykytila ja kehitysmahdollisuudet sekä kehitysnäkymät ollaan tuorehen Karelian erikoisteemoina tällä kertoa. Matkailupalstalla on kerätty kirjoituksia tästä teemasta ja myös Karelian verikuvaliite esittelee Karelian muota ja matkailun nähtävyyksiä laatukalta vienan Karelah. Katja Huksen on valmistan Karelian päätoimittaja Armas Masen. Tervehdys, hyvät Karjalan television katsojat. Karelia esittelee Suomen rajan läheisyydessä olevaa Ruskealan marmoripuistoa, joka on hyvin vauhdikkaasti kehittyvä matkailukohde nykyään, ja myös Sortavalan kaupunkia. Tästä aiheesta on kirjoittanut nuori petroskoilainen toimittaja Anastasia Zalazaeva. Ja toinen matkailuaihe on Vienanmeren kalliopiirrosalue. Vienanmeren kalliopiirrokset ovat nykyään toisen Karjalan tasavallan matkailuklusterin keskittymä. Siellä käy yhä enemmän turisteja, ne ovat ainutlaatuinen ihmeellinen nähtävyys. Ja tästä aiheesta on kirjoittanut suomalainen avustaja, fyysikko Rauno Lauhakangas. Hänen kirjoituksensa otsikko on kuin kehotus Karjala kalliotaiteen tasavallaksi. Ja se esittelee Euroopan Pohjolan, muun muassa Karjalan tasavallan ja Vienanmeren alueen kalliopiirroksia. Runouspalstalla on julkaistu edesmenneen ystävämme ja kollegamme Paavo Voutilaisen runoja. Häneltä on julkaistu Runo ei synny tekemällä -niminen runosikermä, johon on otettu Paavon runoja eri vuosilta. Muistopalstalta löytyy erittäin hyvä henkilökuva kirjoitus. Robert Kolomainen on kirjoittanut Voutilaisesta ja tämän kirjoituksen nimi on Sydän juurillaan kiinni Karjalassa. Petroskoilainen teatterin tutkija Natalia Krylova on haastatellut Venäjän ansioituneen taiteilijan ja Karjalan kansantaiteilijan arvon saanutta Karjalan kansallisen teatterin näyttelijä Vieno Kettusta. Vieno Kettunen on kertonut siinä monista kiinnostavista asioista ja omasta vaiheikkaasta taiteilijaurasta. Toinen henkilökuva on Margarita Pehkosen toimittama kirjoitus Tatjana Berdashevasta, joka toimii museovirkailijana Karjalan kansallismuseossa, harrastaa karjalaisuutta, vienalaisuutta ja bloggaa hyvin ahkerasti eri aiheista. Meidän kollega Maria Spitsenä kirjoitti kuvauksen Vuokkiniemen runokylästä. Tänähän vuonna Vuokkiniemi on valittu suomalais-ugrilaisen maailman kulttuurikyläksi. Maria Spitsenä väittää kirjoituksessaan, että Vuokkiniemi on vahvasti vienalainen ja kuvaa tätä Vuokkiniemen vienalaisuutta, muun muassa kylän nykypäivää. Eli matkailu on sellainen erikoisaihe, joka sävyttää useita tämän Karelian kirjoituksia, eikä suotta, koska matkailu on puhuttava aihe nykyään ja sellainen aihe, johon on kiinnitetty hyvin paljon huomiota Karjalan tasavallassa.